Huomenta. Sunnuntai huomenta. Mä oon käynyt luokanopettajan koulutuksen Kajaanissa. Menin Kajaanin opettajan koulutuslaitokseen, joka sitten muuttui opettajan koulutusyksiköksi. Niin menin sinne vuonna 1999. Ja 2003 valmistuin luokanopettajaksi. Meillä oli sitten tapana sen opettajankoulutusyksikön porukan kanssa, niin valmistumisen jälkeen, niin joka vuosi aina kesäloman alussa, kun meillä opettajilla alkoi kesäloma, niin taisi olla aina kesäloma ensimmäinen viikonloppu, niin kokoontui jonnekin mökille, vuokrattiin mökki tai jonkun omistamalle mökille. No, eihän sinne toki kokoontunut läheskään kaikki, hyvin pieni osa, mutta kuitenkin. No, se kokoontuminen sitten jäi, ei ole pitkään aikaan kokoonnuttu enää, mutta eilen sitten, tai tuossa viikko sitten suurin piirtein sovittiin, että tehdään semmoinen etäpalaveri, nykyajan malli, korona-ajan malli, etäpalaveri, etäkokoontuminen. Laitan linkin tuonne meidän Facebook-ryhmään ja niihin sitä kokoonnuttiin. No, ei sinnekään monta ilmestynyt, mutta muutama kuitenkin. Ja oltiin sovittu, että jos sinne 7-8 tunti rupatellaisiin etänä. No se venähti 3 tuntia, mutta ei haitannut mitään. Oli mukava nähdä äijiä. Naisia siellä ei. Naisoletettuja ei valitettavasti ollut tällä kertaa mukana. Oli vaan mitä äijiä. Muutama. Tämä hyvin meni aika rupatellessa. Oli mukava nähdä taas teihin. Jos satutte katsomaan tämän videon. Terveisiä taas sinne. Mutta kohta aamukahville. Aamu on vähän venähtänyt kyllä tässä. Pikkukerroksia on lunta sojellut tuonne. Ei paljon, vähän sen, jos kävis kolaille. Ja sitten kaupassa mutka. Jotakin ruokaa suuhun. Näin tuli piha kolattua. Nurmikko paistaa. Täällä ilman vesilämpöpumppu on laskenut vähän alleen, niin sanotusti. Sieltä tulee kondenssivettä, niin tuossa jostain syystä se on tullut tuohon alle jonkun verran. Tuli sitä viime talvenakin, mutta ei läheskään noin paljon koko talvena. Sehän menee tuosta seinän läpi saunan puolelle lämmitettyä putkea pitkin. Niin. Mutta nyt ilmeisesti siellä on vähän ollut tukosta, kun se satoi sitä lunta niin julmetusti, se pyrytti tähänkin aivan hirveästi ja sitten tuli kovat pakkaset, niin pikkasen aiheuttanut hämminkiä siellä. Vähän tuossa lämpimänä vielä sitä yritin sulatella ja kyllä sitä sitten taas lähti tulemaan tuolta putkesta tuonne saunan puolelle, että jospa se olisi ok, mutta toki jos se tuosta tuo keko kasvaa, niin täytyy olla varmaan tuonne huoltoon yhteydessä. Katsellaan. Lumityöt on tehty, kaupassa on käyty, kohta ruokaa. Mä oon tehnyt tämän viikonlopun täällä arviointeja, siis arvion oppilaiden oppiainetta, mitä tulisi arvosanaksi tuohon välitodistukseen, eli joulutodistukseen. Mulla on esimerkiksi kässässä käytössä tämmönen, näytänpä tuosta, peitetään nyt nimi, ettei nää, ei sillä niin väliä. Teknisen työn päiväkirja. Se on teknisen työn päiväkirja nimellä nyt, vaikka se oikeasti ei ole mitään teknistä työtä varsinaisesti, vaan on vain käsitöitä, mutta tuolla nimellä aikoinaan tehnyt, niin se on siihen jäänyt. Siihen oppilaat jokaisen kässän tunnin päätteeksi tai jokaisen kässä kerran päätteeksi kirjoittavat, mitä on tullut tehtyä sillä tunnilla, ja sitten mä laitan tuonne arviot muun muassa kaikista töistä, arvioinnit. Käytän sitten näitä hyödyksi, kun teen arviointia. Meillähän on kässässä sillain erittäin outo tilanne. Nykyinen tuntijako perusopetuksessa on vähän hämärä. Sitä voi kyllä vähän muokkailla kunnittain ja näin, mutta meillä esimerkiksi on sillä, että kutosluokalla on vain 1 tunti kässä valinnaisaineista. Sitä voisi saada lisää, mutta kun on niin pienet ryhmät, niin käytännössä
vaikka joku, jotkut yksittäiset haluaisikin kässää, niin sitä ei voi tulla, koska ei riitä oppilaita. Joutuvat sitten ottaa ja pakotetaan ottamaan sitten jotain muuta. Valinnaisainetta, siinä menisi vähän huono homma, mutta tuota, niin yksi tunti kässää siis kutosilla lukuvuodessa. Eli jos sitä mitäs tasaisesti lukuvuodessa läpi, niin sitä on tosiaankin yksi tunti viikossa. No yksi tuntihan on ihan onneton siinä mielessä, että siinä nyt ehtii aloittaa työt ottaa esille, vähän tehdä jotain ja sitten pitääkin ruveta jo siivoamaan. Niinpä se on melkein laitettu niin, että sitä on kaksi tuntia, mutta sitä on vain puoli lukuvuotta. Eli tämä syyslukukausi on ollut kutosilla kässää. Mutta kuitenkin kaksi tuntia peräkkäin sitten. Siitäkin on sitten puolet tätä, näitä pehmeitä materiaaleja ja puolet sitten kovia materiaaleja. Niin se on meillä jaettu sillä, että ne on ennen syyslomaa toisella opettajalla ja syysloman jälkeen mulla. Eli kutoset on tuolla käsityön osalta näissä kovissa materiaaleissa syyslomasta joululomaan meillä. Eli aika lyhyen aikaa, eli ei ole kovin hyvä systeemi kyllä, mutta sillä täytyy pärjätä. Keväällä he siirtyy kuvikseen, jota on myös yksi tunti kutosilla. Mutta sitä on keväällä se kaksi. Syksyllä heille ei ollut ollenkaan kuvista. Eli tämmöisiä outouksia. Mutta kuten sanottu, niin niitä voi vähän kunnittain kylläkin vähän muokkailla, mutta kun se ei aina onnistu sillä että tulisi sitten niitä oppiaineita sillä sopivat hyvät määrät. Juurikin sen takia, koska valinnaisaineiden kautta se ei oikein aina onnistu. Mutta mä alan tässä märkkää ruokaa vähän. Onko nyt hyvä? Nyt on hyvä. Täällä köytöttelen tuolissani. Tuossakin tuli tuo 13 tilaajaa täyteen, niin mä vain mietin, että minkälaista spesiaalia siihen tekisi, jos tekisi mitään, mutta en ole oikein keksinyt. Mutta mä voisin tehdä tuossa hampaiden välissä on jotakin. Ennen joululomaa. Liveen, jossa vastailen kysymyksiin. Mä oon tehnytkin kyllä. Yhden semmoisen kysymyksiin vastailuvideo. Niin. Laittakaa kysymyksiä tämän videon kommentteihin. Tai Instagramiin, laitaisi niin kuin kuvaan. Tai Facebookiin voi laittaa kysymyksiä. Katsotaan, huomaako tätä nyt kukaan, kun tämä on tässä näin videon lopussa. Tämä pätkä. Kaikenlaisia kysymyksiä. Laitan sitten livenä videoja ja vastaan niihin. Toki sinne livenkin voisi tulla. Ilmoittelen vielä tarkemman aikataulun sitten. Mahdollisesti ensi perjantaina. Voisi tehdä. Tai ilmoittelen sitten vielä. Ajatelkaa kaikenlaisia kysymyksiä. Mitä haluaisitte tietää minusta? Tai jostain muustakin. Vastaan, jos osaa. En välttämättä osaa. Mutta nyt iltakahvelle ja laitelkaa kysymyksiä, niin palataan sitten asiaan. Toivottavasti. Morjens.